Moro. Suutin ja pumppujutuista pikkunen semmoinen tilannekatsaus. Tämmötteet Volkkarin vitoskoneen kaksi, mikä se, onko se 2.4 vai 2.5? No. Transporteri T4. Suuttimet tuossa perjantaina hai Postista. Näitä pitäisi hiukan katsoa. Pikku piristys on ajatuksissa. Näitä tuli tuolta jostain Itä-Kaakkois-Suomessa kaverilta tänne laitettavaksi. Vähän isompaa kärkeä ja paineet kohdalle. Näistä, mutta näilläkään ei ole hätää. Auto on ajos koko ajan. Sitten oli niitä Valmetin suuttimia. Ne neljähän mä jo laitoin tuossa jokunen päivä sitten. Tässä olisi loput neljä. Tämän mä oon jo yhteen vaihtanut kärjen, mutta on säätämät ja kolme on vielä laittamat. Näitä sitten sopii nämä suuttimet noihin 6465-50-neloskoneisiin. Täällähän vakiokärki on oksennut 5x024 ja tänne tulee 5x027 eli about 26%, kun siitä tulee virtaavampi, iko isompi virtauspinta-ala. Niin nämä suuttimet tulee sitten myyntiin, kun ne on laitettu. Ne on ihan, mulla on niin kuin joutilaita, mutta mä laitan ne myyntiin sitten, kun on kunnosta. Isommilla kärjillä näillä. 5x27 kärjillä. Noit tosiaan tulee sitten myyntiin. Mä en nyt jossain vaiheessa nyplään ne, mutta mullahan ei ole sen takia kiiru. Joka tapauksessa tommoitteet on tulossa. 6465-50 koneisiin ainakin sopiva suutin täydellisenä, tulee siis myyntiin. Mitäpä muuta? Katsotaan. Tämmönen motorpali, syöttöpumppu. Yksi 204 Ursuksesta. Siihen pitäisi tiivisteet vaihdella. Tai en mä tiedä pitäisikö. Oli vaan niinku puhe siitä kaverilla, asiakkaalla oli niinku ajatus toi vehe turpottaa. Niin, että synkata syötöt tasaan, katsoa ne. Hiukan katsoa sitä syöttöä sieltä, mutta sanoin siihen, että kannattaa nyt tässä kohtaa, kun se on irti, niin pistää tiivisteet uusiksi. Se on nyt helppo, kun se on tässä kerran muutenkin. Irrallisena, niin pistää saman tien tiivisteet, kun ne ei montaa kymppiä maksa. Niin. Tiivisteet tuohon pumppuun samalla, kun se niin muutenkin hiukan sekataan ja säädetään ja ajaa siitä sitten syöttökartta sitä tulevaisuutta ajatellen, että kun jos siihen tulee turpo nyt kevään aikana, niin lähes vakiosäädöllä ensin, mutta tehdä syöttökartta sieltä syöttöruumista, millaisen asetuksen tulee mitäkin. Ja samalla siinä tuli kyseisen koneen suuttimet, neljäreikäiset, vaihdetaan sinne. Viisreikäiset kärjet tilalle, isommat, aine virtaa paremmin. Näitä on motorpallipumppujakin niin monen näköisversio kyllä. Mut joo, tommonen rojekti. Tästä tulee kyllä varmaan video sitten, kun mä pistän sen tuon penkkiin kiinni ja katsotaan ensin,
mikä se on, kuinka paljon siellä on heittoa syötöisiä, mitkä on syöttömäärät, sun muut semmoista, niin katsotaan ne ennen kuin mä teen ton pumpulle yhtään mitään. Noista suuttimista, yhtä kutosen, täällä oikealla ykkönen tuolla, kutosen pruuttaa hiukan testasin, niin oi hyvä päivä. Paineet oli kyllä joku 124 vai mitä oli. No, katsotaan noit suuttimetkin tossit. Sitten kun niitä ruvetaan noin nyppimään. Ihan piruuttaan kurkataan, että mimmotte paineet niissä on, mutta tosiaan toi kuutospyty pruutta ei ainakaan kovin hyvää lupaa. Oliko se nyt ohjaira joku 175 vai 178? Jos 124-125 tulee, niin pikkasen puuttuu paineita ja nelireikäinen. Pistetään ne viisireikäiset paineet kohdalle ja ehkä karvan bonusta päälle. Niin rupee urkki hönkimään sitten. Joo, mitäpä muuta. No, täällä on se yksi setorin pumppu. 1245 koneesta kuulemma. Mikä on joskus turpotettu. Kun tätähän ahtopainekello ei ole vakiona. Kalkki setori kaverin. Se on maahantuojen turpottamana. Siinäkään ei ole tätä. Tämä pumppu on mahdollisesti jostain 1415-1614 urkista, ei kun setorista. Kun tämä ahtokello. Ahdoalainen syöttö täällä näin ja sitten täällä on vielä lisäksi semmonenkin hauskuus on tuo valiopulkki. Tuo noin. Siellä on automaattinen pakkosyöttö. Eli kun traktori rupeaa käynnistämään, siellä on pakkosyöttö päällä. Lähtee käymään. Sitten kun moottorissa öljynpaineet nousee, niin öljynpaineella moottorin öljynpaine tulee tän näin. Ja se painaa mäntää sisään ja lyö pakkosyötön pois päältä. Nyt silleen vähän erikoisempi tämä pumppu. Tässä ei nyt oikeastaan mitään muuta kuin toi säätelisen tasaa ja sitten pitäisi hiukan katsella näitä syöttöruuvisäätöjä sun muita. Siinä on pikkasen kai semmoista ongelmaa, että se ei tahdo sammuu. Että täällä on ruuveihin koskettu, kun tästä oli sanokset, että joku 160 heppaa on penkitetty. 12-14-hän sehän nyt ei ole, kun joku vähän reilu 100 heppaa ne vehjeen. Ja kun on turpotettu, jos täältä on vähän väärin ruuveihin koskettu, niin sehän on pumpu sekaa, toiminta sekaa sinne, kun täällä on syöttöruuvi. Mitä siellä nyt oli? Yksi on syöttöruuvi. Yksi on semmoinen humpparuuvi, eli niin tasaeruuvi, ja sitten on tuo herkkyysruuvi, vai mitä ne nyt oli, en mä nyt oikein muista. Mutta tämä mä nyt oon nyt säädellyt, se oli aika paljon, sieltä tuli semmoista, jostain tuli tolleen niin täyskaasu päällä, 600 kierros pumpusa, eli 1200 moottorin kierrosta, niin tuli melkein kahta yhtä. Jostain tuli vaan 18. Se pitäisi nyt aikanikin olla säädetty toi syötöt tasan. Katsotaan, kuin ne nyt on. Pitäisi olla. Thank you.
nyt se näyttää, että ykkönen olisi niin pikkasen jäljessä. Mutta hyvin vähän. Hyvin vähän, ja tämä nyt on vähän kylmä tämä penkki tässä vielä. Kun mä sitä nyt ole pärrytänyt tänään paljon mitään, ja yleensä se kolmen ajon keskiarvo on vähän koittaa katsoa, että niistä tulee heittoi, jos mä nyt kippaan toinen ja aina penkin käydä varttiin tuossa tyhjää, taikka sitten silleen niin kuin jotenkin tolleen antaa sen ruhtuttaa. Lämmetä toi hyräleikapuolen ja koistusnesteen, niin pikku heittoi tulee aina, vaikka sen kolme kertaa penkittäis samoin säädöllä, niin pikku heittoi saattaa silti olla. Mutta ei tuolla nyt enää mitään kolmen motin heittoja ole. Ne on nyt alle puolen motisissa, että toi ykkönen nyt on pikkasen peräs 20,8, tuolla on 214, vai mitä mahtaa olla, ja 214, 21, 22, ehkä ykkösen karva lisää. Se menee jo niin pikkuhipistelyksi, että ei ole paljon enää merkitystä kuin tuo noista. Monis on silleen, esimerkiksi 502 valmetin pumpussakin, että määrää X ja plus miinus 0,2, eli 0,4 heittoa 200 iskulla. Niin, toi on kyllä jo hyvinkin niin tavallaan semmosissa toleransseissa. Joo, katsotaan mitä tässä viikonloppuaika sitten tulee vielä videota. Tuleeko mitään. Alkuviikossa nyt ei välttämättä tule ihan heti mitään. Katsotaan. Moro.